Testa maan. Tollanen. Ui, mitä vittu se on nopea! Good luck dying. Mikä tota hyökkäystä vielä kohtuu sen osaan? Se vielä oppii väistää. Sitten tota noin, loput hyökkäystä. Mitä nihkeet? Oi jaa se vittu. Rikko on oikein. Juu, ei oo alalla palvan takana piilossa, voiti. Elää. Ei, mitä vittua saatte mut johonkin? No niin. Ei, nyt saatte mut uudestaan niin. Ottaa mut tohon vitun kepin nokkaansa ja... Mä voitin sen! Voitit sen? Joo! Otin nauhalla. Se varmaan teho hitosti tehdä paremmin sanoa, niin... Nuija. Niin. Vitun paljon paremmin. Huomenna ei ole mitään.